78 ja 179. Mediradalla vuorossa joukkue numero 94, Hukkaputken Iita Silkää ja Setlanin lammaskoira Pomma valmistautuu 95, 96 ja 97. Ja mineissä 39 Littoisten Agility Warriors Elina Jänesniemi Liloilla valmistautuu 40 ja 41. Mineissä ykkösenä tällä hetkellä Päijät-Hämeen Agility-urheilijat tuloksella -4,77. Kakkosena -2,20 tuloksella Kirk ry ja kolmantena -0,49 tuloksena Järvenpään Agility-urheilijat. Medeissä ykkösenä tällä hetkellä Riihimäen Agility ry, kakkosena Setlanin lammaskoirat ja kolmosena Tanskin Medit. Ja